Uusi viikko ja uudet e-urheilu-uutiset. Pikakelaus niputtaa taas kerran viikon e-urheilu-puheenaiheet. Let's mennään. Viikko assujen jälkeen Suomilani kiertue jatkui nyt sitten viime viikonloppuna Tampereen Lantrakeilla. Lantrakeilla pelattiin tietenkin myös CS-turnaus, johon kutsuttiin tällä kertaa 4 suomalaisjoukkuetta, ja varmaankaan kovinkaan monelle ei tullut yllätyksenä, että Havu voitti jo toisen turnauksensa 2 viikon sisään. Turnauksen finaalissa kaatui SJ Gaming, joka ylsi assuilla välieriin. Joukkueiden voimasuhteet eivät siis toisin sanoen muuttuneet viikossa yhtään mihinkään, ja Havu jatkaa matkaansa kohti Suomen parhaan CSK-joukkueen titteliä. Vielä muutama viikko sitten näytti siltä, että Havu jää rannalle about joka ikisestä turnauksesta ja liigasta online-karsinnoissa. Joulukuussa paikka ESL:n Pro-liigassa jäi haaveeksi, ja alkuvuonna on tullut turpaan niin minor-turnauksen karsinnoissa, Flashpoint-liigan karsinnoissa kuin Dreamhack Openienkin karsinnoissa. Karma on kuitenkin tässä tapauksessa Havun puolella, sillä vaikka ESL veti oven tylysti kiinni Pro-liigan puolella, niin bulgarialaisen Skaden viisumiongelmat toivat Havulle paikan Flashpointin suljettuun lanikarsintaan. Homma on käytännössä tämä. Karsintoihin osallistuminen Amerikan Yhdysvaltojen Kaliforniassa vaatii P1-viisumin eli urheilijaviisumin. Bulgarialaisilla oli kuitenkin vain reilut 2 viikkoa aikaa hakea viisumia, jonka hakemiseen menee 3-6 viikkoa, joten bulgarialaisilla ei ollut sitten oikeasti mitään mahdollisuutta edes päästä karsintoihin. Havun pelaajilla oli sen sijaan taskussaan urheilijaviisumit joulukuussa Dallasissa pelattua ESEA Premierin finaaliturnausta varten. Kiitos byrokratia. Nyt joukkueen pelaajilla on edessään ehkä uransa tärkein turnaus, sillä karsinnoissa on 2 kärkijoukkueelle tarjolla paikka yhteen maailman suurimmista CS-liigoista. Havu on vieläpä karsintajoukkueesta 2. ja lanitatsi on todennäköisesti aika mintissä tällä hetkellä, joten nyt on oikeasti se näytön paikka. Tampereella pelattiin CS lisäksi suomilaneille vähän poikkeukselliseen tyyliin PUBGin ammattilaisturnaus. Pelin kehittänyt PUB Corporation tappoi pelin kilpailuskenen aika pitkälti vetämällä viime syksynä piuhat irti omista liigoistaan, mutta nyt toisaalta pienemmillä turnausjärjestäjillä ja online-liigoilla on mahdollisuus täyttää esimerkiksi PUBGin Eurooppa-liigan eli Pellin jättämää aukkoa. Lantrekkeen turnausvoiton nappasi Pelliäkin aiemmin pelannut Enese, onnea voittajille. Samalla tulos tarkoittaa, että joukkueen koutsi Jari Sentex, saunatonttu, Sammalniemi voitti kerrankin jotain suomilaneilla, ja se taas tarkoittaa, että mun signeeraton one of a kind Menase pelipaidan arvo nousee pilviin. PUBG-turnauksen 2. sijoittui uusi rähinä A-Game Stars-joukkue, joka kulki viime vuonna nimillä Sauna Boys Winstrike ja Crow Crowd. Rähinä tarkoittaa siis todellakin rähinärekordsia, ja levyyhtiö Jehu Dani Uniikki Tolppanen oli myös paikalla Lantrakeille julkaisemassa joukkuetta. Suomi-räppäritkin seuraavat nyt siis kansainvälisten esikuviensa trendejä ja tuhlaavat miljoonia, jotta EU-urheilijat saavat jatkossakin vetää energiajuomia ja pakastepizzaa jonkun muun laskuun. Ei kun siis todella hyvä pelinavaus, ja toivotaan, että tämä avaa myös ovia uudenlaisille yhteistyökuvioille. Joukkuekuvakin näyttää jo melkein levyn promokuvalta, ja rähinä A-Game Stars pudottaneekin viimeistään toukokuussa kesähittinsä Straight Outta Pachinki. Kerrankin saadaan jotain asiallista pubkimusiikkia niiden Pavlovan rottien räminöiden sijaan. Ja sitten taas oikeiden e-urheilupelien pariin. CS ja StarCraftia pelattiin nimittäin viime viikolla Katowicessa, IEM Katowicen merkeissä. Mutta tällä kertaa turnaushaippi oli kyllä Spodek Areenalla pikkasen normaalia vaisumpi. Slesian voivodikunnan, eli suomeksi läänin, voivodi, eli kuvernööri Jaroslav Vietsorek nimittäin määräsi ESL:n pitämään Spodek Areenan ovet suljettuna läpi viikonlopun koronaviruksen leviämisen estämiseksi. Katowicen StarCraft-turnauksen voitto meni Etelä-Koreaan, ylläri ylläri, ja Joona Serral Sotala jäi turnauksessa välieriin. Tämä armeijan supli on kyllä ihan sama, mutta pienessä liidissä Zerkin pitäisi olla tällä hetkellä. Sieltä tulee lisää sealottia ja Chesti vie unelman pois meistä suomalaisilta. Kyseessä oli nyt jo 3. StarCraft-turnaus, jonka Yle näytti. Samalla myös Serralille 3. välierätappio viimeisessä kartassa. Tulevaisuutta ajatellen voitaisiin ehkä tehdä palvelus suomalaisille e-urheilun ystäville ja olla näyttämättä näitä Starre-turnauksia. Todennäköisesti sitten tulisi niitä voittojakin. Starren maailmankiertoja jatkuu seuraavaksi Dreamhack Masters Dallasissa, ja siellä on taas tarjolla paikka ensi kevään MM-finaaleihin Katowiceen. IEM Katowicen CS-turnauksessa voittoon eteni venäläis-ukrainalainen Natus Vinesere, joka nuijii ensin välierissä maailmanlistan 1. Astraliksen ja sen jälkeen finaalissa pilkkoi ranskalais-serbialaisen G2. Ja sitten saman tien lähettiin, tulee Orresta 2-2 ja vaihtuu tilanne 1-1 ja Flamiin paukautta 1-1 Keniassa, vasta Keniassa on tällä hetkellä tulla Skopista. Vähän väärällä haisulla Flamiin pistää siinä. Nyt tietää, oi! Mitä tekee Flamiin? Ei kerki vaan purkaa pommia, mutta mikään laukaus toi.
Navi on oikeasti aika pelottavassa formissa, kun CS-maailman katseet alkavat pikkuhiljaa kääntyä kohti toukokuussa Riossa pelattavaa Major-turnausta. Navilta ja joukkueen tähti Oleksander Simple Kostulievilta puuttuu yhä se Major-voitto, vaikka joukkue olikin ennen Simplen liittymistä mukana Kolumbuksen Major-turnauksen finaaleissa vuonna 2016. Navin AVP-tähti Guardianilla oli kuitenkin silloin Kolumbuksen finaalissa ranne rikki, joten joukkue hävisi ottelun, antoi sen jälkeen kenkää IGL Zeusille, toi Simplen mukaan jengiin, Zeus lähti Kampittiin, voitti siellä Majorit, Guardian lähti Faceen, Zeus palasi Naviin, pelasi pari vuotta, eläköityi, ei voittanut yhtään mitään, Guardian tuli takas Naviin, pelasi pari kuukautta, penkitettiin, sitten joukkue otti Perfecton joukkueeseen mukaan, ja nyt on mennyt kuukausi, ja Navi on yhtäkkiä vaarallisimmillaan 5 vuoteen. Sellaista. Samalla kun CSGO-rikkoustiimissä pelaajaennätyksiä, niin Valve yrittää pelastaa kakkospelikseen ajautuneen Dota 2 kilpapeliskenen muuttamalla pelin pro-sirkuitin rakennetta. Tähän asti kiertue on perustunut minor- ja major-turnauksiin sekä kauden päättävän The Internationaliin, mutta ensi kaudelle Volvo romuttaa minor-turnaukset ja tuo tilalle maanosien omat liigat. Käytännössä pelin kilpapeliskene jaetaan siis 6 eri alueeseen, Pohjois-Amerikka, Eurooppa, Kaakkois-Aasia, Kiina, Ivymaat ja Etelä-Amerikka. Liigoja pelataan 3 kautta, kutakin ja kaudet päättyvät aina kansainvälisiin major-turnauksiin, jossa huippujoukkueet kohtaavat. The International ei tietenkään häviä yhtään mihinkään. Muutoksella Valve yrittää tuoda pelin Tier 2 ja 3 joukkueille mahdollisuuden päästä kovempiin turnauksiin ja samalla myös kiinni palkintorahoihin. Toivottavasti muutos myös kääntää pelin yleistä suuntaa, sillä Dotan pelaajamäärien kehitys on ihan rehellisesti sanottuna jo pikkaisen huolestuttava. Yle e-urheilu näyttää taas e-urheilua viikonloppuna ja ensi viikon maanantaina. Sillä Palloliiton FIFA-turnaus SPL E-Cup pelataan Helsingissä tämän viikon lauantaina ja sunnuntaina. Turnauksessa ratkotaan Suomen parhaita e-futareita niin pleikkarilla kuin Xboxillakin ja molempien konsolien paras pelaaja pääsee edustamaan Suomea tulevan E-Nations Cupin Euroopan karsinnoissa. Turnauksen pelit näkyvät Yle Areenan lisäksi myös tietenkin Twitchissä, twitch.tv kautta Yle E-urheilu. Lähetys alkaa sekä lauantaina että sunnuntaina kello 13.00, eli kannattaa nyt jo merkitä kalenteriin isolla viikonlopun tekemiset. Maanantaina Suomen e-jalkapallomaajoukkue puolestaan taistelee paikasta Pissin kevään EM-kisoihin ja karsintaottelut näkyvät samoissa kanavissa maanantaina 16.50 alkaen. Suomi pelaa paikasta UEFA E-Euro 2020 karsintojen D-lohkossa yhdessä Kreikan, Slovakian, Norjan ja Azerbaidžanin kanssa. Futisherkkua on siis tarjolla jopa 3 päivän verran. No mutta, se e-urheilu uutisista tältä kertaa. Muistakaa hakata sitä subinappia, ettei vahingossakaan jää ensi viikon jakson näkemättä. Aihe-ehdotuksia saa edelleen heitellä Yle e-urheilun somekanavien kautta. Ensi kertaa.